laidassa on ahdasta. Tappara tulee saman tien vahvaan vastahyökkäykseen. Kaarella kahta vastaan. Kiekko pelataan sinne Erkin Juntille, joka vapauttaa paikkaan Elmeri Kaksosen, mutta erittäin loistava torjunta Petri Vehaselta. Iso torjunta alkuun. 28 sekuntia. Sami Hirvonen sai lähtöpassit kesken kauden. Siinä on Azevedo paikka. Azevedo jakaa tällä kertaa viivaa. Nyt tulee uutta kutia. Metsola torjuu erinomaisesti, joten molemmat maalivahdit ovat kyllä jälleen olleet kuumia tässä ensimmäisellä. Tukonen juuri siinä ei saa kiekko haltuunsa, sen ottaa Antti Erkinjuntti. Erkinjuntti kääntää Koskiranta, pistää kiekon maaliin! Lukko haparoi omalla alueella ja Tappara iskee numerot 1-0 alivoimalla. Siinä puolustaja Nurmi vauhtiin hienosti kahden pelaajan välistä, ajaa itselleen tilaa ja Vynne vetää rautoihin. Tuo varmasti käydään tarkistamassa jälkeenkäteen videolta, missä se kiekko pomppii, mutta nyt tulee Tappara vasta isku. Peltola ei osuuttaa nyt 3-1. Ässät johtaa tuota toista välieräsarjaa otteluvoitoin 2-0. Jan Mikael Järvinen laukaus epäonnistuu, mutta taustalta tulee Sami Venäläinen ja puttaa kiekon tyhjään maaliin. Tappara johtaa 2-0, 4-11, toista erää pelaamatta. Hyvä paikka tulee jo Jan Mikael Järviselle. Näyttää hetken, että tilanne on ohi, mutta mitä toisen erän lukemilla 2-0. Pekka Saravo, Olli Palola ylittää siniviiva, laukoo ja laukoo!